Teknologiastandardit tuovat yhteen uraa uurtavia teknologioita luodakseen yhteen toimivia ratkaisuja. Ajattele esimerkiksi älypuhelimia tai verkkoon yhdistyviä autoja, jotka ovat yhteydessä toisiinsa ja langattomiin verkkoihin reaaliajassa. Nämä standardit syntyvät yhteistyön tuloksena järjestöissä, joiden jäsenet valitsevat tai yhdistävät yksimielisesti parhaat teknologiset ratkaisut. Nämä panostukset ovat usein keksintöjä, jotka on kehitetty erityisesti kyseistä standardia varten tietyn ongelman ratkaisemiseksi, esimerkiksi parantamaan tiedonsiirtonopeutta tai vähentämään häiriöitä. Monimutkaisten standardien, kuten 5G:n kehittäminen, vaatii vuosikymmenten työtä ja miljardeja T&K-investointeja. Niille, jotka investoivat kehitystyöhön, aiheutuu huomattavia kustannuksia jo varhain, ennen kuin edes on varmaa, valitaanko heidän teknologiansa tai tuleeko standardista ylipäätään kaupallinen menestys. Ennen kuin keksijät jakavat kehittämänsä teknologian muille standardointityön yhteydessä, he yleensä suojaavat sen patenteilla. Kun patentoidusta innovaatiosta tulee välttämätön osa teknistä standardia, siitä tulee standardiessentiaalipatentti eli SEP. SEP:t ovat hyödynnettävissä lisensoinnin kautta reiluin, kohtuullisin ja syrjimättömin eli FRAND-ehdoin. Ainoastaan muutama yritys osallistuu standardoitujen teknologioiden kehittämiseen, mutta kiitos FRAND-ehtojen, nämä teknologiat ovat sovellettavissa globaalisti ja muut voivat hyötyä standardoinnista ilman, että heidän täytyy investoida siihen itse. Tämä on tasapainoinen järjestelmä, joka kannustaa investoimaan, edistää teknologista huippuosaamista ja varmistaa teknologioiden laajan leviämisen. Samalla se edesauttaa edistyksellisten standardien kehitystä ja tuo mittavaa arvoa yhteiskunnalle ja talouksille.